Mikä sun nimi on? Sofia. Siis se kuvaa vai? Joo. No, eka juttu, mikä mulle tulee mieleen tässä, on se, että se on ottanut mua selkeyttää mun ajatuksia. Ja sit se, että kun mä saan ne kirjoitettua ylös ja purettua ne ajatukset paperille, niin se auttaa mua ehkä seuraa sitä tilannetta vähän ulkopuolisen silmin. Ja se on auttanut mua sit niinku isommassa kokonaisuudessa hyväksyä hyvät ja huonot päivät. Ja sitten toiseksi, mikä mulla tulee mieleen, niin kirjoittamalla säännöllisesti kiitollisuuden ja ilon aiheista, niin mä oon ehkä huomannut, että kuinka paljon hyvää mun elämässä on. Ja sitten myös semmonen, mikä tulee ison teeman mieleen, on se, että kun lukee omia merkintöjä taaksepäin, niin huomaa, että on kehittynyt. Ja on ehkä lohdullista huomata, että jotkut asiat, mitkä on siinä hetkessä tuntunut aika ylitsepääsemättömiltä, ei ole sitä ollutkaan. Ja ehkä voi olla jopa vähän hauska nauraa joillekin omille ajatuksille, mitä sinne on laittanut. Mulla on jäänyt mieleen tästä kirjasta semmoinen tehtävä kuin pääni sisällä asuva kriitikko, jossa piti pohtia 3 negatiivissävytteistä väitettä, joita tämä mun pään sisäinen kriitikko mulle syöttää. Ja jatkotehtävänä sit pohtii ehkä enemmän realistisesta ja myötätuntoisemmasta näkökulmasta näitä kriitikon väitteitä. Ja ehkä tämä auttoi mua tulee sitten semmoiseen lopputulemaan, että kaikkia niitä kriitikon asioita ei tarvitse ottaa niin tosissaan. Mä suosittelisin tätä kaikille, jotka on halukkaita kehittää itseään ja valmiita astua pois mukavuusalueelta. Esimerkiksi mä uskon, että tää voisi olla hyvä lahja monelle mun kaveripiirissä. No niin.